Mennetsuova tämän Petroskoin valdivan yliopistos pietih karjalan kielen kieli kilbu. Se oli federuaalisen muoman kielen da literatuuran kieli kilvan loppu etuapu. Sinne kävi meidän toimittaja Julia Petunova. Petroskoin puolesta tahdon kiittää kaikkia kilpailun osanottajia ja kaikkia opastajia ja järjestäjiä. Kilpailun järjestäjät tervehtivät osanottajia yliopiston kirjastossa. Juhlallinen tunnelma auttaa lapsia rentoutumaan ja vähentämään jännitystä, joka jokainen kilpailuun tullut lapsi tunsi. Kilpailun tuloksethan voivat auttaa heitä paljon yliopistoa pääsyvaiheessa ja näin vaikuttaa heidän lähitulevaisuuteensa. Koululaisia tuli Karjalan eri piireistä, Petroskoista ja Pietarista. Kannustamaan heitä tulivat myös heidän opettajansa. Ruan vai toisen vuoden. Minun ensimmäisen kerran tulimme moiseen kohtaan, olympiada. Tahtomme, конечно, что kai пройдис hyvin. Tyttöset vähäisen polmujahes. Ylennä jo opimo участвуя kaikissa moisissa konkursseissa. Tahtoisimme, чтобы Karjalan kieli ei unohtanut, чтобы lapset paistih Karjalan kielellä. Kilpailun toiseen vaiheeseen pääsi 21 lasta. 15 heistä suoritti tehtävät Livin karjalaksi ja 6 varsinaiskarjalaksi. Tehtävien suorittaminen kesti 3 tuntia 55 minuuttia. Kilpailutyöt kirjoitettiin erillisessä luokassa. Ne vaativat keskittymistä ja hiljaisuutta. Tässä kilpailussa on 2 sarjoa, 8-9 luokkalaiset kirjoitetaan tai vastataan 30-70 kysymyksiin. Tämä 10-11 luokkalaiset niissä omassa sarjassa vastataan 3 kysymyksiin. Tässä ruovassa on sekä kielioppitehtäviä, jotta suuri kirjallisuusosa. Venäjän kansojen äidinkielten ja kirjallisuuden kilpailu on järjestetty Venäjällä jo 3. kertaa. Karjala on osallistunut siihen jo 2. kertaa. Sääntöjen mukaan ensimmäinen vaihe pidettiin verkossa ja osanottaja voi osallistua siihen mistä vaan, kun taas toinen vaihe oli suoritettava kilpailun järjestäjä yliopistossa. Näitä yliopistoja viime vuonna oli 27 ja tänä vuonna on jo 45. Niiden luvussa on myös Petroskoin valtion yliopisto. Itämeren suomalaisten kielten laitoksen opettajat ilmoittavat voittajien nimet huhtikuun alussa. Julia Petunova, Vitali Paltsinin, Dmitri Hambir, viestit, Karjala, Petroskoi.